Tervetuloa, me olemme Valleella Pekan kanssa. Ja annahan siihen kommentin tukasta. Ihan ok, hyvän näköinen. Se on. Tuossa on satama. Tuolla on Kamilla. Karelia. Roskapussi. Ja tuolla on katsepäivä. Niin on tuolla. Ja tuo näkyy kolme työmaata, voitte nähdä yhtä aikaa. Sitten joku pussi. Ja tuossa on itäpukopalkku ahkas. Aha, siellä on joku ottaa, mitä odot. Muistan se kuva tuossa odotuksen kirkko huomaa. Niin on tuolla. Ja otit se tuonne suuntaan. Niin juu. Tuossahan sä saat aika hyvin huomaa. Täältähän myös saa. UPM piiput. Hyi. Ja tuon asun serkku. Jep, jep. Nyt on ja ihan... Ja täällä on kevään uutisissa. Niin on. Täällä on aika kuuma. Onneksi on vähän tämmönen, ettei... Vähän pilve, ettei ole niin tukaa kuin engel. Luonnonhan se on sitä luonnonhimmistä. No varokaa, siellä on nokkosia tossa. Pitääkö vielä varovasti? Ne voisi ne ekaan. Pitää vaan katsoa, ettei mie vahingossa nokkosiasta. No, tosi nokkosia. Sitä mie varonkin. Perkele. Ei ole, siinä lukee Joensuun kehys. Aha! Onko Kareliassa Suomen? Hyi! Täällä on aika kuuma täällä yllä. Valleilla on vähän lämmin. Näin se on. Tuosta jos käven, niin päästään... Jotta, voisin mä kävellä täältä kautta. Tästä kansalaisen puusto vähän tiellä, niin näkis puutin hyvin. Näinhän se on. Tuo on kolme työmaata. Näinhän se on. Me olemme Valleilla nääs. Valleilla ollaan näin. Perkele. Semmonen huru-ukko on tuossa. Hyi! Siinä on kukkavaakuna. Osuus pankki näkyy. Humalassa huruukko. Tuo näkyy Lappeenrannan kirkko. Niin näkyykin. Se on varuskuntakirkko toisella nimi. Näin se on. Tässä rappusin, ettei tuo käy maan kautta. Haittaako se? Tää on lämmin tää pylvä, tää taide. Verra kone. Ei niin hankaa kuin kuntopuolta tuhtarissa. Tästä näkyy tätä kasvillisuutta. On. Niin. Ja tuo hiiren virna tämä kasvi. Ja tuo näkyy esim. Torni, joka
ensi viikolla kai auki, vaan mihin 8. Niin. Ai se maksaa teidellään. Ai se maksaa. Jos on rahaa, niin pitää mennä kaulia. Ai se maksaa. En minä vittu tiiä. Varo nokkosi. No sen takia just. Ei oo kiva kävellä tää. Ai saatana. Ai niin. Tuota täytyy juuri ensimmäisenä, kun jo ennen asunut tuolla. Tuo talo on vanhassa kalentiin tämän kulmalla. Uhuh. Tostas. Kohta me lähdetään. Tosta nää lippujaa. Nää pitää ottaa sellainen vähän, ettei. Näkyy Suomen lippu tuolla. Näinhän mie tästäkin. Suomen lippu. No niin, just. Tuollahan nuo Suomen liput liehu. No siinä huvilaitteiden kohdalla. Se on sellainen, mikä Tykkimäessä, Linnanmäellä ja kaikkialla. Kohta me menemme käymään nopeasti varmaan Saipashopissa. Sitten menemme Lauritsalassa käymään. Ja sitten me menemme kotiin. Minä syön ja vähän aikaa huilaan. Ja sitten minä menen uimaan, kun on niin kuuma päivä. Tänä päivänä ajattelin mennä uimaan, kun huomenna ei voi mennä uimaan. Huomenna on luvattu ukkosta ja sadetta. No kot mie lopetan, niin ette tuu noita ihmisiä kansainvälisiä. Joku noituu vielä. No niin, nyt lopetetaan tähän. Tää on kantaväyttä.